gentlemen, the time is here. The time is now. No Juha Ojanperä, Ilves FS, voitetun ottelun jälkeen on helppo hymyillä. Kyllä, kyllä, totta kai. Että lukematkin oli aika hymyilyttävät, että tänään onnistuttiin aika hyvin ja kaveri taas ei onnistunut sitten ihan niin nappi. Missä se Ilveksen salaisuus piili tässä ottelussa? 11 ja maalia vastustajaverkkoa ja nolla peli omassa päässä, niin kertoo aikalaisesta dominoinnista. No kyllä joo, että palloa pidettiin paljon ja syötöt napsui aika hyvin tänään kohilleen, että se on se meidän vahvuus kuitenkin liikuttaa sitä palloa ja silloin kun se peli toimii kokonaisuudessaan, pallo liikkuu ja äijät liikkuu ja sitten paikoista laitetaan vielä sisään, niin tulos on tämmöistä. Ja sitten kun puolustetaankin vielä hyvällä asenteella niin kuin tänään, niin sitten ei omissakas soi, että sit se jälki on tämmöistä, kun hyvin menee ja tietysti totta kai vastustajasta, jos vastustajalla ei ole ihan paras päivä, niin sekin edesauttaa asiaa. Pelasit Popassa kuitenkin monta kautta täällä Porissa. Miltä se tuntunut sitten palata Ilvespaitaan ja pelata porilaisen yleisön yleisössä? Saitko kuittailuja vastustajalta? Ei tullut kuittailuja enää, että kun pari vuotta jo pelannut pois Porista ennen tätä, niin käynyt jo täällä vierailemassa pariin otteeseen, niin ne on tullut silloin sitten aikaisemmin jo, mutta ihan kiva täällä aina pelata, että kenttä on hyvä täällä ja iso ja tilaa pelata tätä peliä, että ja yleisökin on aina ihan kivasti katsomassa, että kiva paikka pelata. Oli kiva taas olla täällä ja nolla peli tietysti, niin maistuu. Kiitos Julli. Kiitti.